Eli minä olen Fia Trödi. Tällä hetkellä minun työnantaja on linja-arkkitehdit ja työskentelen projektiarkkitehti. Minä aina haluan olla arkkitehti, että ihan alle kouluikäisestä asti riipustelin kaikenlaisia kaupunkien asemakaavoja, A4:n nurkkaa ja sitten anastin isäpuolelta millimetripaperia, mihin tein pohjakuvia. Ja sitten tosiaan kun pääsin yläasteelta, niin hakeuduin opiskelemaan kaksoistutkintoon ja valmistuin sitten ylioppilaaksi suunnitteluassistentiksi. Sen jälkeen sitten tosiaan hakeuduin opiskelemaan rakennusarkkitehdiksi Oulun ammattikorkeakouluun ja siinä sitten opintojen ohjeessa tein sitten töitä. Tämä on tosi monipuolinen ala, millä tehdä töitä, eli mittakaava voi vaihdella kaikkea ja 10 millistä hehtaareihin. Aikajänne voi vaihdella, eli ihmisillä on ollut taipumus rakennella taloja tuhansia vuosia, ne voi tutkia sitä historiaa. Sitten myös se on tosi tärkeää, että kun rakennusalalla tulee niin paljon päästöjä, niin myös se, että miten me voidaan tulevaisuudessa varautua niihin haasteisiin, mitä tulee ja miten voi sitten auttaa ympäristöä elpymään ja tavallaan pelastaa maailma reisen lähempää. Tämä on mielenkiintoinen ala sen takia, että on tosi monipuolinen. Tätä voi tehdä tosi luovasti tai tosi teknillisesti. Minun työpöydältä on kulkenut kaikenlaisia projekteja kouluista, toimitiloihin ja toimistoihin, myymälöihin, virastotaloihin. Aiemmin uralla on ollut kaikenlaisia kohteita, sisustusprojekteja julkisiin tiloihin ja toimitiloihin. Ja sitten on ollut rakennuttamista aika paljon. Tosiaan on ollut monituhatneliöisiä tämmöisiä tilamuutoshankkeita muun muassa Oulun yliopistolle. Ja sitten on ollut ihan pientalojen luonnossuunnittelua ja rakennuslupakuvien laatimista. Usein aloitetaan käsin työskentely silleen, että luonnostellaan käsin skissipaperille ja viedään sitten tämä tieto tietsikalle tietokoneella sitten niin erilaisilla mallinnusohjelmilla. Otetaan siitä sitten kuvia ulos ja palaverataan ahkerasti käyttäjien ja tilaajien kanssa, että ollaanko menossa oikeaan suuntaan. Sitten me myös visualisoidaan niitä meidän töitä siten, että saadaan semmoinen aika hyvä kuva siitä, että miltä ne tulee sitten oikeassa elämässä näyttämään. Arkkitehdi on hyvä olla luova ja semmoinen aika ennakkoluuloton omiakin ideoita kohtaan ja myös niin kuin työkavereiden. Arkkitehdi on hyvä olla tarkka ja arkkitehdi on hyvä olla semmoinen aika lailla vaikutuksille altis, että inspiraatiota voi löytyä yllättävistäkin asioista ja paikoista. Että parhaimmillaanhan niin kuin tämä ala on taidetta. Tällä hetkellä tosiaan opiskelen maisterivaiheessa arkkitehtiopintoja Oulun yliopistossa tässä työiden ohella. Ja tulevaisuudessa haluaisin tehdä töitä ja projekteja, jotka liittyy siihen, että miten voidaan tehdä semmoista laadukasta rakennettua ympäristöä, mikä elvyttää sekä luontoa että ihmisiä. Eli tavallaan on tutkittu monen kertaan se, että hyvinvoiva luonto tekee myös ihmisistä hyvinvoivia. Eli tavallaan se, että miten voidaan tehdä semmoista harmonista ympäristöä, joka sitten palvelee sekä luontoarvoja että sitten itsessään ihmisiä, eli niitä, jotka niitä tiloja sitten käyttää.